Hei, Artem Dennis täällä Lumolinkistä ja tämä on Sähköinen markkinointi Venäjällä podcast. Tänään käymme läpi V-Kontakten tarjoamia widgetteja. V-Kontakt on erittäin suosittu sosiaalinen media Venäjällä. Se on paljon suositumpi kuin esimerkiksi Facebook tai Twitter. V-Kontaktissa samalla tavalla kuin Facebookissa on tosi paljon erilaisia ratkaisuja yrityksille, jolla ne voivat hakea näkyvyyttä. Mainokset, fanisivut, widgetit ja näin poispäin, sovellukset. Tänään käymme läpi kuitenkin V-kontakti-tykkänappia. Olet varmasti törmännyt Facebookin tykkänäppeihin ennenkin. Ihminen klikkaa tykkänappia, hänen seinällä näkyy tilapäivitys, että tämä kyseinen ihminen tykkää tästä sivusta, nettisivusta. Ja sitten kaikki hänen kaverit tai mahdollisesti osa kavereista, jotka seuraa aktiivisesti sitä henkilöä, niin näkee sitten tämän tilapäivityksen sitten omassa uutisvirrassa. V-kontakti toimii samalla tavalla. Käydään läpi, miten lisät V-kontakti tykkänäppi omalle sivustolle hetkessä. Ensin mennään vk.com kautta devin ja valitaan widgetit. Sieltä valitaan tykkänappi ja valitaan Add New Site. Tähän kirjoitan sivuston nimi. Tähän on hyvä kirjoittaa venäjän kielellä sivuston nimi. Ja sitten sivuston URL-osoite. Ja jos teillä on venäjänkielinen alisivu, niin sitten se tulisi tähän. Domaini tulee automaattisesti. Tuohon valitan, mihin kategoriaan se kuuluu, esimerkiksi travel, ja sitten klikataan saveä. Sen jälkeen valitaan, minkä tyyppisen buttonin halutaan, onko se tuommoinen vai onko se pienempi versio siitä, ja sitten kopioidaan tämä yläosa tästä skriptistä siihen sivuston head-osion templatessa, ja tämä osio laitetaan siihen, mihin halutaan tykkänäpin ilmestyvän. Jos tämä on hebrea sinulle, niin tämän koodin voi toimittaa sivuston ylläpitäjälle ja kertoa, mihin haluaisit tykkänäpin tulevan. Ja tämän koodin laittaminen nettisivulle on hyvin yksinkertaista ja vie muutama minuutti. Sitten kun olet valmis, niin tykkänäppi näyttää tollaiselta ja on todella yksinkertaista käyttää. Ihminen vaan klikkaa siitä ja se on siinä. Ei muuta. Jos sinulla on kysymyksiä, jotain lisättävää tai ehdotuksia meidän podcastiin, niin kommentoi, jää videota ja ole yhteydessä. Kiitos, hei hei!